Seuraavaksi testissä ensimmäistä kertaa ikinä ruiskumankki. Mikä ei... Ai vitsi, tässä on oudosti säädetty kytki. Tässä ei oo mitään järkeä. Juu, tässä on tällainen ruiskumankeli testissä. Mä en tiedä uskaltaako täällä lähtee lenkille. Tää on niin pelottavan tuntunen mopa. Potkii. Tuo on toi kytkimen sääntö tossa aika mielenkiintoinen. Tosiaan tää ei nyt niinku mankesteroo on millään lailla, että yhtä samanlaiset jarrut tässä on ja alustan tekniikka pitäisi olla ihan sama ja... Mut tossa on ihan uusi tommonen digitaalinen mittari, se on hieno. Ja laitettu 5700. En tiedä päästäänkö ylinopeutta vaikka kuinka mennään kyydyyn. Siinä on muuten vaihden näyttö. Ei tässä enempää vaihteita. 60 se meni mittariin. Aika hassu toi vaihden näyttö. Tässä on aika moiset tekniikat siis. Pitäisikö meidän tehdä mankilla endurotesti? Oliko tässä semmoset karkeat nappulat? Ei tää nuolla. No kai me voidaan käydä vähän lainamopolla täällä Montulla. Tai mikähän tää nyt on. Kattokaa melkein keuliin. Huhuhu. Olikohan tää nyt suljettu alue? Mutta siis juu. Kyllä tää ruiskumankki on varmaan sitä tulevaisuuden tekniikkaa. Eli siellä on tuonne ruiskupömpeli. Ja no ikinä en ole ainut ruiskumankilla. Ja näemme, tää on nyt sellainen malli, että siinä on vielä ihan bensahana, kun käsittääkseni jossain on semmonen alipaneela toimiva, mutta tässä ei oo. Juu, kyllä tätä on muutenkin vähän päivitetty, että siinä on uusi mittaristo ja en tiedä, että onko noin vakiovilkut. Jos omistatte tällaisen, niin kertokaa kommenteissa, että onko noin vakiovilkut vai mitkä noin jo. Toi on aika siisti, kun tuossa on toi vaihdennäyttö, kun aika harvassa on tommosta. Se on hieno. Tää on kyllä tää kytkimen sää, että on jotain ihan mielenkiintoista. Voi ennäs tulla voice crack. En tiedä, tää on varmaan sitä tulevaisuutta, kohta tulee sähkömankit. Siis melkein meinas käydä huonosti, se oli niin hurja. Huhhuh. Juu, kyllä se on heti kun on ruisku, niin kyllä teho. Mitä näistä lähtee 15 heppaa?